Mitä vittu toikin on? Joo, morohommat. Mä huomasin, että kohta on unohdettu. Mitä vittua tapaa? Joku vittu varasti mun kelatukiäijä. Se on sukuinen saatana helsikäinen kirjuskapäisiä hytti. Vittu varastaa kaikki saatana. Jokseen mestari Hallara toimesta olemme selvittäneet mistä kohtaa Helsingin kaupunki rokottaa taloudellista tukea turhaa hommata varten. Tämän kehityksen mennessä ehdotan, että siirrämme rahat maailma jatkuvassa se on päivällä. Lol, meo. Ja meitsi luuli, että mun läppä oli skeidaa. Anna mulle yksi hyvä syy, miksi sä laitat Markkoon tässä laittaa sun kalloa kuumaan. Sopii Kaiferlpin juju. Meidät tekee tän pennan häippäsee. Tadaa! Ja se häippäsi. Ja muuten teikäläiset tietääksesi. Tää sprike ei ollut halua. Ja nyt pitää jokin turtiin! Ootas nyt hetki. Mä haluun kuulla tyyppi tarjouksen. Mitäs sekkari hiukan taaemmas? Nää broilerit ja lommarit, lametti tatsat teikäpoikia. Mä meinaan niinku... Mitä tomaati? Eikö Stydienä irtonut? Jäbä. Jäbä. Niinku meitsi. Sikan. Meitsi hiffaa. Miksi te pidätte tämmösiä revohkakallekutista ja täräykset päivän lyses? Meitsi tiedä miksi teet skakettaa kuulamo aikaa. Mamumies. Se mukkoo vaan keulia tälle hommalle. Ja koskee peukun neukkista. Se olisi pelkkää läppää. Maailmeen leihon rajoi. Se laittaa jäbän leissionin vinkoon. Ja meitsi vinkoit kun näkee sellaiset. Ja mitä sinä neuvotat? Se on simppeli. Me sortataan mamumies. Jos se on niin yksinkertaista, miksi sä et oo vielä tehnyt silleen? Sä oot ihan vitun maasturius hommas. Älä tee sitä hirveästi. Mitä hinta? Meitsi. Sä oot ihan vitu. En kyllä oo. Meitsi. En kyllä oo. Jos me ei nyt hoideta tää ongelmaa pois nyt, niin pikku mustahainen täällä Ies voi antaa euroa sen mummolle. Eipäs nyt